Jos sä haluat vähentää sun omaa reaktiivisuutta, sitä, että sä räjähtelet tai huudat sun lapsille, niin aloita tästä. Aloita siitä, että sä alat keskittymään sun kehoon, koska kaikki tapahtuu ensin siellä sun kehossa. Eli keskityt siihen, että mitä sun kehossa tapahtuu just nyt. Huomaa se. Sun ei tarvi muuttaa mitään, sun ei tarvi korjata mitään, sun ei tarvi rentouttaa mitään. Sun riittää se, että sä huomaat sen. Keskity siihen, että pureksä sun hampaita yhteen. Keskity siltä, että miltä sun kulmakarvoissa tuntuu. Onko siellä joku ryppy menossa? Onko hartioissa kireyttä? Tuntuuko rinnassa siltä, että siellä on jotain painetta? Tuntuuko vatsassa, pallean alueella jotakin painetta? Puristatko lihaksia yhteen jostain kohtaa? Sattuuko johonkin? Tuntuuko kylmää? Tuntuuko kuumaa? Se, että me huomataan, mitä siellä meidän kehossa tapahtuu, jo aiheuttaa sen, että me tunnetaan enemmän turvaa, vähemmän stressiä, me rentoudutaan pikkusen. Ja mitä paremmin me tunnetaan se, että mitä meidän kehossa tapahtuu, sitä paremmin me huomataan ne merkit, kun meillä alkaa kuppi mennä nurin. Ja mitä nopeammin ja aikaisemmassa vaiheessa me huomataan se, sitä helpompi meidän on siihen puuttua. Aloita siitä, että tunne, mitä sun kehossa tapahtuu. Mun nimi on Vallivaara Jonna. Mä oon traumatietoisen vanhemmuuden valmentaja ja haluan, että sinä vanhempana voit hyvin. Koska silloin kun sä voit hyvin, sä pystyt vähentämään sun huutamista ja silloin sun lapsesi voi myös paremmin.